Omat lapset on aina ollut hirmuisen suuri lahja elämässä, mutta kyllä sitten kun tuli lapsenlapsia, niin sitten niin kuin ihan uudella tavalla näkee, niin kuin jokainen isovanhempi tietää, että se on suloista ja ihanaa, kun on niitä pieniä siinä. Olen kyllä hyvin iloinen tästä kunnianosoituksesta, vaikka oikeasti ajattelen, että mä oon vähän sellainen hulttijomummi, kun mä oon tehnyt niin paljon töitä vielä kaiken aikaa. Toiset isovanhemmat on enemmän lasten arjessa jatkuvasti mukana. Tärkeää perheessä on puheyhteys eri sukupolvien ja eri ihmisten välillä, koska me kaikki ollaan erilaisia. Me ajatellaan samasta asiasta vähän eri tavalla, mutta kun meillä on tämä puheen lahja annettu ihmisille, niin meidän täytyisi kaikin voimin yrittää puhua toisillemme ja oppia ymmärtämään toisiamme. Ei ole semmoista asiaa mun mielestä ihmisten välillä, mitä ei voi selvittää. Ja olisi sääli tuhlata elämää johonkin mökötykseen tai vihanpitoon. On tärkeää antaa anteeksi ja pyytää anteeksi. Mä oon elänyt lapsuuteni niin, että mut on hyväksytty aina. Ja se on kantanut ihan hirveän pitkälle. Se on antanut uskon ihmisiin ja uskon elämään. Se on mun äidin ja isän suurin lahja minulle, että he ovat hyväksyneet minut.